Oliskaan se nyt suuremmassa. Kellas täältä. Morjes kaikki! Se on Honkolalatte tässä. Ja tänään pitkästä aikaa vähän tällaista niin sanotusti perinteisempää vlogivideota. Koska nyt, kuten olette huomanneet, niin mun kanavalla hirveästi ei ole ollut tällaista niin kuin perinteisempää vlogia. Että on ollut sitten enemmän just kitaraesittelyjä, plugariesittelyjä, vahvariesittelyjä, pedaaliesittelyjä ja tällaista. Tai niin, että jos on ollut tällainen tilaisuus, että on pystynyt esittelemään kitaran jotenkin eri tavalla, niin on sen aina sitten pyrkinyt tekemään. Niin kuin nyt esimerkiksi toi SPLTD M7 ja sitten toi EC1007 Evertune kuvattiin ihan tuolla torvessa keikkailtana. Mut joo, tää on vähän nyt niin kuin juhlajakso lainausmerkeissä. Tai ihan siitä syystä, että teitä tilaajia on tällä kanavalla nyt itse asiassa yli 666 kappaletta. Uhuu! Hyvä me, kiitos teille. Ja tosiaan nyt teitä tänään oli, kun katsoin, niin 675 kappaletta. Eli tämä video olisi pitänyt tehdä jokunen viikko sitten, mutta ihan aikataulullisista syistä en ole sitä pystynyt tekemään. Joten teen sen nyt tällä kesälomalla, kun olen kuitenkin normaalisti päivä töissä. Teen edelleenkin insinöörin hommia. Sitten on tuo kuntosaliharrastus. Bändit vaatii paljon aikaa. No, vuorokaudessa on 24 tuntia. Pitäis nukkukin joskus. Ja ehkä vaimo ja koirankin kanssa viettää aikaa. Mut joo, 666 tilan spesiaali. Ajattelin, että nyt tehdään sitten sellainen spesiaalivideo. Ja itse asiassa tämän YouTube-kanavan niin kuin virallisesti toinen vlogivideo varsinaisen niin kuin kanavan esittelyn jälkeen männä vuosina. Tein kitaraesittelyn ja nyt ajattelin, että olisi ehkä hyvä aika tehdä kitarakalustoesittely, mitä multa löytyy tällä hetkellä. Ja tää on itse asiassa ollut varsinkin tuolla Instagramin puolella niin ihan toivottu aihekin. Näitä kitaroita kun on kuitenkin tullut ja mennyt. Mut lähtökohtaisesti niin munkin kanavalla on nähty yhtä ja toista kitaraa aika paljon. Olen myynyt sitten eteenpäin tai vaihtanut. Ja esimerkiksi tällä hetkellä mulla on ainoastaan 3 muun merkkistä kitaraa. Kaikki muut on ESPtä tai LTDtä. Kaikki muut. Ja just tässä jokunen viikko sitten itse asiassa vaihdoin Gibsonin ja Kononic-heinit pois. Samaten Token basson. Ja mulla on käytössä tällä hetkellä vain ja ainoastaan 1 basso. Esittelen senkin tässä. Mutta että ajattelin käydä nämä kitarat läpi kronologisessa järjestyksessä. Sen mukaan miten mä olen nämä saanut ja miten mä olen nämä hankkinut. Tosiaan tällä mun kanavalla niin lähestulkoon jokaisesta kitarasta on jonkinasteinen esittely tai demovideo. Ainakin demo. Mutta näistä mun ensimmäisistä kitaroista ja vanhimmista, no totta kai niitä on ollut videoilla ja näin. Mutta niistä on esittely sitten tällä mun ensimmäisellä kitaraesittelyvideolla, mikä on tullut vuosien takaa. Ja tämä kitaraesittelyvideo linkin heitän tonne alas, sen voi käydä tsekkaa. Sieltä se on pitkä video ja siellä on äijäkin vähän erinäköinen, mutta ei siinä. Lähdetään. Itse asiassa tässä kohtaa pitäisi esitellä kitara numero 0, tai kitarat numero 0 ja 0,5. Ja mun ensimmäinen kitara PC Rich Warlock Bronze ja Epiphone Les Paul Special 2. Mutta ne on yhdistettynä tällä hetkellä. Mulla on tuohon PC Richin runkoon yhdistetty tämän Epiphonein kaula. Tästä kyseisestä kitarasta on vain satula paskana. Se ei ole soittokunnossa. Se on jossain bändikämpän nurkassa, jemmassa. Sen saisi sieltä kaivettua, jos sen haluaisi, mutta se kitara ei yksinkertaisesti ole soittokunnossa. Tai niin, lähdetään nyt siitä kokoelmani kitarasta, joka on se samalla mun ensimmäinen oikea kunnon kitara, minkä mä olen ostanut 16-vuotiaana. Ja käytännössä olen omistanut ton kitaran about puolet elämästäni. Kyseinen kitara täytti just heinäkuussa 15 vuotta. Se on tämä. Tämä on ESP LTD P500. Tää oli ihan oikeasti mun ensimmäinen niin oikea kitara. Hyvin perinteinen
metalliruisku, metallikepakko. On mahonkin rungot. Erittäin ohut kaula. Tässä oli EMG 81 ja 81 mikit, mutta mä oon tässä nyt vuosien varrella kokeillut yhtä ja toista. Tässä on 5766 settiä, siitäkin löytyy videota tältä kanavalta. Mutta tällä hetkellä tässä on kiinni EMG85 ja 66. Tässä nyt vuosien aikana, kun olen erilaisia EMG-mikkikombinaatioita kokeillut, eri EMG-mikkejä ja ylipäätään siis mikkejä tässä nyt siinä aikana mitä kitaraa on soittanut, niin tämä EMG85, niin siitä on tullut mun lemppari aktiivimikki kautta aikaan. Se on niin kompressoitu kuin 81, siinä on Alnico 5 magneetti. Se on vähän pyöreämpi, vähän tuhdimpi, se potkii kovempaa. Ehkä astetta löysempi, ei niin sirkkeli kuin M81, mutta se istuu mun soittotyyliin todella hyvin. Et se kompressoi mun soittoa, mutta ei liikaa, koska mun soittotatsi tunnetusti on aivan järkyttävän kova. Mä soitan todella paksuilla kielillä. Tässäkin taitaa olla, mikäli en hirveästi muista väärin, tässä joku 13-5860 setti. Ja taitaa olla droppi B. Tää on ollut joko droppi A:ssa tai droppi B:ssä kautta aikaan tämä kitara. Niin, tämä on ottanut osumaa, tästä on sakaroista lähtenyt paloja molemmista. Tämä on tippunut. Yksi ainoat kitarat, jossa mulla ei oo hihnalukkoja. Tää on nahkahihna vielä kaikkien näiden vuoden jälkeen. Siis tällä kitaralla on erittäin paljon tunnearvoa. On siis todella paljon tunnearvoa. Ja tässä on kitara, mitä mä en ikinä tule myymään. Tää on mulle niin rakas kepakko. Kuitenkin tää oli se ensimmäinen LTD, mitä on silloin Heavy-Jonnena ostanut 16-vuotiaan kesätyörahoilla, kun on ollut leipomossa töissä. Tällä on aivan käsittämätön tunnearvo tällä kitaralla. Mutta se on SP LTD P500 eläkkeellä tällä hetkellä. Sitten toinen kitara, mikä on itse asiassa vanhin mun muun merkkisistä kitaroista, minkä meinasin myydä, mutta onneksi vanha bändikaverini totesi, että älä helvetti myy sitä. Täällä missään nimessä myöt sä tulet katumaan sitä, ja onneksi en myynyt. Tää on markkinoilla nykyään aika harvinaisuus. Olen tämän apivuonna vuonna 2009 tilannut Homannilta suht halvalla. Ja oli erittäin hyvä investointi silloin. Ja tällä mä olen soittanut nuorempana ihan yhtä paljon kuin tuolla V:llä. Tääkin on ollut drop A, drop B vireessä, kunnes tää meni sitten D-standardiin ja sitten sissiin. Eli tämä on Schecter S1 Blackjack. Schecterhan on aloittanut tekemään uudestaan Blackjack-sarjaa, missä on Lundgrenin mikkejä. Tällaiset. Tässä on ihan perinteinen Seymour Duncan JP59-setti. Tästä lohahti toi ulostulojakki. Mennä vuosina sen olen vaihtanut. Plus olen vaihtanut tähän Sperzelin lukkovirittimet. Ja tääkin viettää ansaittuja eläkepäiviä. Tunnearvo tällä kitaralla on myös erittäin vahva. Tällä on soitettu keikkoja, samaten totta kai V:lläkin. Esimerkiksi ensimmäisen livekeikkani ikinä soitettiin, no se oli vähän niin kuin iskelmäduo kyllä silloin, mutta Ihmisen kannesta nimellä me silloin se vedettiin. Mutta tää oli mulla silloin droppi B-kitarana sillä kyseisellä keikalla. Ja nyt tässä näyttäisi olevan 11 setti, ei varmaan missään vireessä. Mutta tää oli yksi kans niistä kitaroista, mitkä niinku lisäs meikäläisen rakkautta just niinku Les Pauleihin ja Les Paul Doublecutteihin ja ylipäätään alkoi mennä sinne SG-tyylisen maailmaan. Kuitenkin rungoltaanhan tämä on hyvin niinku Les Paulmainen. Mut sitten tää on tosiaan tämä Doublecut-versio vielä. Niin tää istui kyllä lapaseen pirun hyvin, eikä hirveän painavakaan.
niin se oma rakkaus just Les Paulia ja SG:tä kohtaan kasvoi entisestään tämän kitaran myötä. Mutta se on vaikka vanha eläkkeellä oleva Schecter S1 Blackjack. Sitten tosiaan tuon Blackjackin jälkeen opiskeluaikana tuli pari muuta Schecteria, C7, C8, Blackjack ATX, mitkä myin sitten pois. Ja itse asiassa niitä paikkaamaan tuli elämäni rakkain ja tärkein kitara, joka lähti vuonna 2015 Helsingin musamaailmasta mukaan. Itse asiassa seuraavana päivänä, kun oltiin vaimoni kanssa menty kihloihin. Tämä kitara, paljon tällä kanavalla nähty. ESP E2 Eclipse 7. Tällä kitaralla on mulle aivan järkyttävä tunnearvo. Tää on mulle rakkain kitara koskaan. Ja tosiaan tämän ostin silloin niin korvaamaan ne Schecterit. Koska se C7 kaula ei istunut yhtään mun näppäin, se oli kuin pesäpallomailla. Ja silloin tehtiin paljon musaa just Winter Insightien kanssa. Heitettiin jokunen keikkakin. Ja tarvittiin sit ihan kunnon työkalun, joka tiesi mikä kestäisi. Ja totta kai kun siinä oli jo ollut useampi vuosi kokemusta tuosta P500, se pointtina oli, että hankin sellaisen työkalun mikä kestää, että mä voin heittää tämän vaikka seinästä läpi ja mä tiedän, että mä voin luottaa tähän. Ja tää on ollut niitä keppejä. Tämä on ottanut osumaa. Tällä on soitettu järkyttävän paljon. Tää on ollut tosiaan Winter Insightien kanssa lavalla. Tää on ollut tosiaan poppikeikollakin mulla livenä. Koska mä yksinkertaisesti luotin tähän järkyttävästi. Ja mikä tämän kitaran tunnearvoa lisää myöskin. Siinä on nykyään... No niin, kohdistapa, kiitos. Yhden suosikkiyhtyeeni jäsenten nimmarit. Ja yhtiö, joka on kyseessä, on Wolfhard. Nimmarit tässä kitarassa on siitä syystä, että lainasin tätä kitaraa Wolfhardille, oikeastaan pikemminkin Vagelikselle studioon. Eli tulevan King of the North-albumin Vageliksen kitarat on soitettu tällä kitaralla, plus tämän kitaran itse asiassa voi bongata kahdella uusimmasta Wolfhardin sinkusta, eli Ancestorilta ja The Kingiltä. Siellä Vageliksella on tämä kyseinen kitara. Niin harvemmin sitä yhdelle itselle tärkeimmistä bändeistä pääsee lainaamaan oikeasti omaa kitaraa. Saatikka, että harvoin suurin esikuva laittaa viestiä ja kysyy, että hei, voitko lainata. Niin vähän yritän varjella, ettei tulisi enempää kolhuja jälkiä, mutta kitarat on tehty soitettavaksi, elämän pitää näkyä niissä. Se, että jos sun kitara on ottanut paljon kolhua, niin sen tietää, että se on sulle rakas ja sä olet käyttänyt sitä paljon. Elämän pitää näkyä kitarassa minun mielestä. Ja tässä se näkyy. Niin, miksi sitten 7-kielinen Eclipse tosiaan, niin silloin musamaailmassa tuli kokeiltua tätä. Sitten ihan perus E2 Eclipseä, Vintage Blackia. Ja kokeilinko mä sitten LTDn H1008 vai MH1008 baritoni 8, mut joka tapauksessa tää tuntuu silloin omiin näppeihin kaikkien parhaimmalta. Kaikki tarvitaan jotenkin sanoa, että se on tämä. Se on tämä. Itse asiassa se, on niinku siihen, se ei ole sattumaa, että mun kaksi ensimmäistä EFP tai LTDtä on V ja just nimenomaan 70 Eclipse. Koska myöskin yksi isommista idoleistani, Mokoman Kuismo Aalto, ja hänhän on soittanut justiinsa, soittaakin edelleen ESPV:llä. Ja yksi hänenkin ensimmäisiä customeitaan oli just tällainen Eclipse 7. Niin se oli nuorelle latepojalle
kun katsottiin Mäntit tien päällä DVDtä ja siellä näitä Eclipseitä näkyi, niin kyllä se jätti jälkensä. Eli se oli ESP E2 Eclipse 7. Toinen, yksi vanhimmista kokonaan kitaroista, ensimmäinen kitara, mikä on itse asiassa custom teetätetty. Ollut kovassa soitossa tämäkin kyseinen kepakko nykyään eläkkeellä. Suomalaista työtä. Tää on Fluxwood Custom äijä. Joensuussa teetätetty suomalainen paja. Erikoisuutena on se, että kitarat on tehty komposiitista ja pitkistä puukuiduista. Ei paina mitään. Soundi on todella murea. Tää on käytännössä puoliakustinen. Ja kun tää on tää komposiitti, niin tää ei oikeastaan elä mihinkään tää kitara. Idean tähän sain itse asiassa aikoinaan Lahden keskusmusiikissa. He pitivät tällaisen Fluxwood-klinikan siellä. Siitä innostuin siitä, että ja alettiin puhumaan, että olisi mahdollista niinku customina teetättää joku malli. Et okei, vaikka jonkun hyllymallin ja sitä lähtee vähän modaamaan. Ja siinä sitten pari kuukautta mietin ja pistin sitten tilaten. Ja tosiaan pohjamalliksi otettiin toi äijä, mikä on tällainen tämä niinku Sandblasted Black, joka tämä oli väritykseltään nyt sitten. Mikeksi pöllittiin vähän niinku Fluxwoodin vasarasta tää idea. Dimartionin Grand Slap ja Dimartionin Fred. Vähän tällainen niinku passiivimikki lähtökohta. Ja itse kun on aina niinku ajatellut, että musta ja kulta toimii, niin otettiin tällainen sitten ne kultaset. Tää kultainen hardware ja tämä on oikein pieni, solakka, kevyt, erittäin helpposoittoinen, vaikkakin tässä on vähän pyörämpi kaula, mutta itsellä on tällaiset, no suht pienet kädet, mutta tällä nyt kun ikä on tullut, niin sormet on mallia-nakit. Niin sointuhommissa tää kaula on erinomainen. Ja tällä kitaralla on tunnearvoa. Tosiaan ensimmäinen custom. Tää oli mulla Late Night Harvestersissa pääkitarana. Tätäkin on nähty täällä tubekanavalla aika paljon. Tätä kitaraa, mutta tämäkin tosiaan on nyt eläkkeellä. Ja pikkasen näitä Fluxwoodia tosiaan oli sitten jo meikäläisellä toi Gibsonikin SG. Vahvisti rakkauttani näihin double cutteihin entisestään. Gibsonin tosiaan meni tossa pois. Nyt jokunen tovi sitten. Mut sitten mulla oli semmonen vaihe, että mä rakentelin ihan Harley Bentonin kitararakennusseteistä muutaman kitaran. Mä oon rakentanut esimerkiksi Kuusamon Mikolle yhden, jonka itselleen rakentanut peräti 3. Ja yhden on lahjoittanut eteenpäin. Yksi mulla on Bandicamilla, tämä ensimmäinen niin sanottu Latecaster, se on siellä. En oo sitäkään ottanut keissistään pois parin vuoteen. Ja sitten tosiaan elettiin jo sitä aikaa, että alkoi toi kollektivisti aktivoitumaan ihan tosissaan. Ja mulle tuli tarve sitten hankkia baritonin kitara. Ihan vaan koska kaikki mun kitarat oli just joko 25,5 tuuman skaalasia. Just toi Eclipse oli mulla kovassa soitossa, kollektivistissa Fluxwood oli kovassa soitossa. Silloin soitettiin kuitenkin ihan pelkälteen vielä D:stä ja Droppi A:sta. Mut sit kuitenkin mulla haluttiin sitä yleissoundia tiukentaa. Mulle tuli tarve sit hankkia baritonin kitara. Ja itse asiassa toiselta puolelta Hollolaa mä kävin ostamassa käytettynä meikäläisen toisen LTD, ESP LTD MHB401. Tämmönen Superstrato karvalla kannella. Tämäkin oli M8185 nikityksellä. Vaihoin tähän sittemmin EMIC Retroactive Fat 55. Ja poistin kokonaan Tone-potikan ja siirsin Vola-potikan sen tilalle. En ole tuota jaksanut täyttää mitenkään, koska tää nyt on muutenkin
todella paljon elämää nähnyt. Oli jo siinä vaiheessa, kun mä ostin tämän. Tehtävät on ollut soitossa, ja niitä on ollut minullakin. Ja nykyään tässä on juurikin tollanen krominen M85 ja FAT55. Omaan soittoon toi M85 FAT55 on yksi parhaimpia mikkikombinaatioita. Ihan vaan sen takia, että saan tosta M85 todella sellaisen juntan, louhivan, turpiin vetävän, jyräävän soundin. Mutta sitten tää FAT55, niin se on vähän pienempi ulostulo, niin se on erinomainen just cleaneissä. Aivan täydellinen. Niin tämähän oli mulla esimerkiksi Late Night Harvestersissakin kovassa soitossa. Ja totta kai kollektivistissa. Ja tää oli aina välillä vähän tilanteesta riippuen joko sissistandardissa tai B-ssä, välillä droppi A-sakin. Aina on helppo tiputtaa. Niin, tosiaan tämä on ollut hyvin vetävä työkalu. Just vähän pidä itseäni hirveänä niinku superstratomiehenä. Mutta siis tää on ollut erittäin luotettava työkalu, jos on pikaisesti halunnut mennä bändikämpälle tai kaverille soittelemaan, niin ottanut laukkuun ja hyvin pieni runko kuitenkin istuu sylissä, voit pitää miten päin lystäät ja näin. 27 tuuman skaala tosiaan. Itse asiassa justiinsa vähän huolisin tätä vähän aika sitten. Ja nyt tää on ihan droppi C-ssä. Ihan 11-54 kielisetillä, DR:n tietenkin. Ja tää on nyt vähän pyhitetty noihin ihmisen kauneudesta hommiin tämä kitara. Tää on... Se jotenkin toi baritoniskaala tossa droppi C:ssä, se tuo sitä kirkkautta niin järkyttävän paljon sinne ja tiukkuutta. Mäkin vaikka yleensä tykkään soittaa droppi C:ssäkin vähän astetta paksummilla kielillä, jopa baritonilla, niin tässä se jotenkin se on oikein optimi. Tykkään todella paljon. Eli PES-LTD MHB 401. Siinä sitten tosiaan ton jälkeen tuli sitten hetken aikaa soitettua aika paljon niillä Kononykheeneillä. Tää Kononykheen diilihän oli mulla semmoinen 3 vuotta. Sekin on tällainen NS partial endorsement. Eli mä sain soittaa myös muilla kitaroilla ja totta kai soitinkin. Ostin myös muita kitaroita. Mut sitten jotenkin se tosiaan kun ei vaan ollut enää oikein sellaisia kitaroita, että kollektivistiinkin alkoi vaatimaan enemmän just sitä baritonihommaa. Ja ylipäätään siis oma soitto tarvittiin enemmän sitä ja korva kehittyi. Alkoi huomaamaan just näitä intonaatiohommia. Se, että harvemmin mä soitin B-ssä alemmilta vireiltä enää lyhytskaalaisilla kitaroilla, että piti olla se baritoni. Niin tosiaan sitten nettikitarasta tämä olin itse asiassa pitkään metästänyt. Samaan aikaan itse asiassa metästin jo MHBtä, mutta MHB tuli ensimmäisenä vaan vastaan. Niin sitten kuvioihin tuli tämä. Tämä on LTD BB400. Ja tää on mun suosikkikitara. Tai siis kuuskielinen suosikkikitara kautta aikain. Ennen yhden toisen Viperin tulemista tässä nyt keväällä. Mut siis tämäkin on käytettynä ostettu. Samaa vuosimallia kuin toi mun V500. Painaa aika kiitettävästi. On hyvin jämäkkä. On ottanut osumaa, on ottanut myös meikäläisen toimesta. Tää on ollut paljon reeneissä, eikä oikeastaan kuin yhdellä ainoalla keikalla ainoastaan. Ja tää on tänne ihmisen kauneudesta yhden keikan. Ja tää on ollut silloin droppi C:ssä. Niin ja oli tää itse asiassa mulla nyt toukokuussa Late Night Harvestersin Pray for Ukraine tukikeikalla. Tää oli mulla sparena. Tai mulla siellä varalla, että jos pääkitara louhahtaa.
Joka oli silloin sississä. Ja tää on nyt... No sehän on sississä. Mutta niin, mikkikombinaatio on tosiaan sama kuin tossa MHB:ssa. Eli krominen 85, Fat 55. Täysmahonkia, tankki. Erinomainen kitara. Aivan huippukitara. Siis kuusikielisistä kitaroista meikäläisen suosikkeja. Oli pitkään. Mut Lasian uuteen suosikkiin sitten vielä vähän myöhemmin. Niin, ja tosiaan tämä oli meikäläisen ensimmäinen Viper. Ja sitten me niinku varmaan somesta moni nähnyt. Mä oon ihan puhas Viper-mies nykyään. On meikäläisen lempparikitaramalli forever. Ihan siitä syystä justiinsa, kun siinä on tämä äsken helppous. No tää double cut meininki. Koska se Gibsonin äsken oli mulle todella rakas kitara. Tykkäsin soittaa aivan järkyttävästi, se istui ihan täydellisesti näppeihin. Mutta se oli pirun kalpainen. Ja varsinkin kun se meikäläisen yksilö oli tällainen standard traditional malli, niin siinä oli aivan järkyttävän paksu kaula. Mut sitten kun tämän Viperin otti, tässä on just samaa tuntumaa, just paksu rungotakin kuin Les Paulissa. Hyvin jämäkkä. Mut sitten on käsi istuu aivan täydellisesti, niin kuin äskeis tossa rungossa. Niin mä ihastuin. Mä oon ihan täysin myyty. Tämän Viperin jälkeen itse asiassa tuli sitten toinen baritonin Viperi. Tämä on 7-kielinen. Ja tää itse asiassa tuli korvaamaan sellaista 8-kielistä, mikä pistin myyntiin. Ostin tämän tilalle. Tuli Multiskaala 8. Ei ollut yhtään mun juttu. Tämä FLTD Viper 7 baritoni Black Metal. Aivan järkyttävä mörssäri. Aivan tajuttoman hyvä kitara. Speksien puolesta ihan siis LTDn Deluxe-tasoa. Ihastuin tähän välittömästi kun sain tämän. Ja tosiaan yksi ainokainen mikki, Seymour Duncanin Black Winter. Järkyttävä jyrä, aivan siis louhia murskaa. Yksi volume. Löytyy Luminlate. Erittäin syvä kauleli, tossa pääsee todella hyvin. 24 nauhaa tosiaan tässä. Lukkovirit. Tää on ollut mulla nyt sitten ihan Fissi-standardissa. Tää on mulla niinku kollektivistissa hoitanut 8-kielisen virkaa. No, sitten tuli korona-aika, päässyt viemään keikoille, kun ei ollut keikkoja. Paitsi nyt sitten 2 viimeisellä kollektivistin keikalla olen tämän asian korjannut. Ja olen soittanut 8-kieliset ja B-biisit tällä. Tää on kun meikäläisen luottotyökalu. Ja tässä on DR:n 13 setti ja paksumpana tason 75. Ja välillä olen nostanut virettä. Gissi-standardiin on soittanut Late Not Harvestersia tällä. Esimerkiksi Late Not Harvestersin Bandicampa livessä, eli Bandicampa livessä näkyy soitan pari biisiä tällä. No, tää oli jo meikäläisen ensimmäinen niin sanottua Black Metal-sarjaa. Ja sitten minne Black Metallet on tullut useampi. Ja haluan, koska mä yksinkertaisesti ihastuin tähän niin kuin hyvin yksinkertaiseen niin kuin luukkiin. Ja tässä ei ole yhtään ylimääräisiä liikkuvia osia. Siis tää on täydellinen live-työkalu. Aivan täydellinen. Ei, tässä on niinku kaikki mitä mä tarvitsen. Lumilleet on plussaa. Yksi mikki, yksi volume, ei mitään muuta. Koska mä livenä mä en tarvii muuta. No, Alan House ja IKOS ehkä. Sekin on vähän niin ja näin. Periaatteessa en tarvittis. Se on ihan vaan miten lystää. Mut joo. LTD Viper 7 baritoni Black Metal. Sitten hirveän kauan mennyt itse asiassa ton Viperin hankkimisen jälkeen. Niin sitten tuli ns. Normaalimpi Viperi kuvioihin siinä vaiheessa. Tämä ei ole mattamusta. Ja tää on, mikä tällä kanavalla on todella monessa videossa ollut
tästä on tullut niinku meikäläisen semmonen luottotyökalu. Semmonen joka paikan höylä. Tällä pystyy soittamaan aivan kaikkia. Kun mulla se Gibsonin SG vähän toimitti sitä virkaa, se oli mulla hirveästi treenissä, se oli semmonen joka paikan höylä. Varsinkin kun mä olisin vaihtanut vielä Emkin mikit. Mut tää tuli sit vähän kuin sen tilalle. Tää oli vielä parempi joka paikan höylä. Eli LTD Viper 1000 STP SP. Aivan järkyttävän upea kansi. Loimuvaahterana. On mikin puolitukset Seymour Duncanin Sentiat ja Pegasus mikit. Tää oli ensimmäinen kitara, missä mulla oli just nämä kyseiset mikit. Ja tälläi vanhana JB59 mikkifanina, niin kuin on tossa mun vanhassa sekterissa justiinsa. Vaati vähän totuttelua, koska se on niin paljon modernimpi toi Tone. Todella moderni, mutta sitten se on aivan järkyttävän tiukka. Mutta joo, 24,75 tuuma skaala. Järkyttävän ohut kaula, lukkovirit, EP-puotelauta. Se oli tällainen niin kuin perinteinen Deluxe-sarjalainen. On kuin meikäläisen joka paikan höylä. On nähty paljon videoilla. Ja onpa tällä soitettu Late Night Harvestersin viimeisimmän sinkunkin suurin osa kitaroista. Ja itse asiassa tulevan IK, eli ihmisen kannalta sinkunkin kitarat on purkitettu tällä. Ihan vaan koska tää soundi on tässä niin törkeän hyvä. Mut joo, se on yksi meikäläisen luottokeppeä. LTD Viper 1000 STP. Sitten itse asiassa sitä meni tasan viikko tuon Viperin saamisen jälkeen, niin sain mun toisen custom-kitaran, minkä teetätin itselleni 30-vuotissynttärilahjaksi. Kitara, minkä oli tarkoitus olla samalla myös kunnianosoitus vanhalle Atlas of Misery Band-projektille, mitä ilman en olisi tässä. Mä pääsin omaa pahaa oloani, masennusta, itsetuhoisuutta, kaikkea purkamaan just siinä bändiprojektissa. Et se oli sellainen terapiaprojekti. Tämä kyseinen bändi ansaitti minun mielestä sitten vähän kuin oman kitaransa. Ja sitä kitaraa ootin aika lailla tasavuoden päivät. Pohdin pitkään, että mikä siinä olisi bodyrakenne ja tällaista, minkälainen se kitara olisi hyvä olla. Et mä olin miettinyt just SGtä, V:tä, tällaista Randy Rhoads-tyyppistä ratkaisua, mutta sitten päädyinkin tällaisen vähän niinku out of the box ratkaisuun. Ja se olikin sitten meikäläisen ensimmäinen Explorer. Tai Explorer johdannainen. Tulepas sieltä. Tämä tankki on Keras Instruments Katras Custom Borna baritoni. Ja, tai niin, koko nimi, jos se nyt virallisesti menisi, niin Keras Instruments Katras Custom Borna Atlas of Misery. Eli sieltä löytyy Atlas of Miseryn logoa kaiverrettuna suoraan tuohon runkoon. 27 tuuman baritoniskaala. Silloin kun tätä lähdettiin Iskulan Simon kanssa suunnittelemaan, ja kun tilasin tämän kitaran käytännössä ensimmäisen speksien kanssa, niin silloin oli tarkoitus taas tulla vaan 26,5 tuuman skaalalla, mutta sitten tuli enemmän näitä customivaihtoehtoja, niin nostettiin suoraan 27 tuumaan toi skaala. Tähän tuli metallikuoriset Lundgrenin M6-mikit. Tämä on ensimmäinen ja ainoa kitara, missä mulla on Lundgrenin mikit tällä hetkellä. Hipsotin talla. 1 volume, 3 tie mikin valitsin. Ja matkan varrella, ihan siis materiaalisaatavuuden takia, tähän päättiin laittamaan loimukoivu Otellalta. Tähän piti tulla jotain synteettistä ebeniä. Joku tällainen synteettisempi ratkaisu. Mutta tosiaan materiaalisaatavuuden takia päädyttiin ihan sitten koivuun. Se on petsattu mustaksi. Hyvin tällainen miellyttävä kuviointi. Vähän tollanen spesiaalimpi. Kotohin virittimet.
painaa. Minun mielestä kitaran pitää painaakin. Koska tää runko on niin painava, että tuon barytoniskalan takia tässä ei ole käytännössä ollenkaan kaulapainoisuutta. Ja tää on kulttikaulainen, Saarin runkonen. Tää on hyvin sellainen, no, täydellinen louhintatyökalu, mutta samalla vähän tähän kollektivistinen, en halua sanoa tätä ääneen, mutta kollektivistin siihen dienttihommaan aivan täydellinen. Kollektivistikin kuitenkin modernia metallia, modernia melodettia vahvoilla proge- ja core-ominaisuuksilla. Se soundi on kuitenkin hyvin tämmöinen dient-näinen siinä. Niin tää oli siihen aivan siis loistava työ, aivan loistava. Ja itse asiassa kollektivistin viimeisimmäinen EP:n meikäläisen 6-kielisen kitaran osuudet on itse asiassa purkitettu tällä. 8-kielisen osuudet on vedetty tuolla Viper 7 P:llä. Tää ihan vaan sen takia, koska ne on noin Lundgrenin mikit. Eli aivan niinku... Olen soittanut Late Night Harvestersia tällä, ja tämähän oli just droppi B, B-standardi, droppi A. Tällä hetkellä tämäkin on droppi C:ssä. 11-54, hyvin pakettikielet sillain muuten, mutta tääkin on niin kun studio- ja fiilistelykitara enemmän nykyään. Totta kai näihin custom kitaraan semmonen tietynlainen suhde tulee. Tätäkin odotti vuoden. Ja itelle merkityksellisen projektin vähän kuin tribuuttikitara ja eka Explorer. Ja muutenkin Spexian puolesta aivan niinku mintti. Totta kai tääkin on hyvin tärkeä kitara henkilökohtaisesti. Eli Kiras Instruments, Katras, Custom, Borna, Atlas of Misery. Sitten tuon jälkeen sitten siinä olikin ollut että mulla ei ollut mitään floikkakitaraa. Mullahan oli pari Ibanezia, Jemi ja Universalissa oli floikat. Ne sitten niin pois. Löysin sitten 2 kitarasta myynnistä LTD:n, missä oli floikka. Ja vanhalle V-miehelle tämähän oli parempi kuin hyvä keppi. Eli tämä on Espa LTD MMV 08F. Hyvin samantuntuinen kuin toi V500. Oikein mainio kepukka. Vähän paksumpi kaula. Istuu omiin näppein todella hyvin. Lisenssifloikka. Tässä itse asiassa mulla oli tarkoitus vaihtaa MKin mikit. Kun mä kuvittelin, että nämä on jotkut ihan nelohertz-mikit. En tiedä mitkä noi on. No avasin sitten ja katoin. Ja ne oli Gibsonin mikit. Ja mikäli muistan oikein, ne on 498R. Kumpikin. Samat mikit, mitkä mulla oli aikoinaan ollut Gibsonin SG:n tallamikkinä. Hyvin tutun kuulonen omaan korvaan louhi. En ole kokenut tarvetta vaihtaa, koska toimii niin mätössä, kliineissä. No ainoa oikeastaan muutos, mikä mun tähän on pitänyt tehdä, piti ostaa uusi kampi. Se vanha ei pysynyt yhtään tässä kiinni. Se oli niin löystynyt, kulunut. Tilasin sitten ihan oikean Floyd Rosen kammen tähän. Hyvin on toiminut. Tää on ollut mulla oikeastaan siitä asti, kun tämän kitaran hankin, niin tää on ollut Sissi-standardissa. Olen tällä treenannut paljon melodittia, soittanut Late Night Harvestersia tällä. Käytännössä aina kun tullut fiilis treenata Omnium Gaterumia, olen soittanut jostain syystä tällä aina sitä. Eli Espa LTD MMV 08. Joo, oikeastaan sitten kun ton kitaran sai, mulla tossa vaiheessa oli vielä Ibanezin Jemi, mikä on nähty tälläkin kanavalla. Vaikka mulla on ollut Ibanezia useampi, niin loppujen lopuksi tulin siihen jo lopputulemaan, nyt kun noita LTD ja SP alkoi olemaan, että se Ibanez ei vaan ole mun merkki. Varsinkin se Jemi, kun siinä oli tämä Super Wizard-kaula, se alkoi olla mun näpeille aivan liian ohut. Mulla yksinkertaisesti
varsinkin sointuhommissa mä alkoi särkemään sormia. Se otelauta oli ensinnäkin niin pirun litteä, ja sitten kun se kaula oli niin ohut, niin mulla meni sointuhommissa käsi mitä ihmeellisimpiin asentoihin. Ja se aiheutti sitten, että alkoi tulla sormisärkyä, joka on niin kuin aika pirun hämmentävää. Niin totesin, että vaikka pidin itseäni niin kuin kitarakeräilijänä, no, nykyään mentaliteetti on muuttunut enemmän siihen, että en niinkään keräile kitaroita, vaikka näitä on paljon, niin niillä pitää olla joku tarkoitus. Ne on työkaluja. Niin vaihdoin sitten tämän Jenin. Tein sen 2 kitaraan. Ja 2 kitarassa oli 2 kitaraa. Itse asiassa silloin just myynnissä, niin mä vaihoin ton Jenin, mitkä istu omiin näppeihin huomattavasti paremmin. Ja yksi parhaimpia kitaravaihtoja, mitä mä olen ikinä tehnyt. Toinen niistä kitaroista, mihin se Jeni vaihtuu, niin tämä. Kappas kummaa Viperi. Eli FLTD Viper 1000 OV. Hyvin perinteinen Deluxe sarjan Viperi. Tosin tässä on vaihdettu, toi mikin valitsin vähän tuollaiseen järeämpään. Tässä on vielä vanhanmallinen tämä kaulaliitos, samanlainen kuin tuossa mun BB400. Löytyy Espin lukkovirittimet. Tosiaan tämähän on vuodelta 2008 tämä yksilö. Ja tässä, mä luulin, että tässä on JB59 mikkisetti, Seymour Duncanin, mutta tässä onkin Custom 5. Tää on ollut kans sellainen, no enemmän ehkä varakitara. Tää on ollut enemmän semmonen punkkikitara. Mä oon pitänyt tätä paljon niinku D-ssä. Ja just Tylyä kaupunkia soittanut tällä. Ja välillä Late Night Harvestersia. Ylipäätään jos mä oon halunnut treenata jotain, niin tää on ollut sit se minkä mä oon vireen vaihtanut ja sitten treenannut menemään. Tässä on DR:n Tight Fitti 12 setti, 12-5, 4-5 vähän 5. Niin tää on nyt droppi jossain. Droppi sissi tai droppi C. Jommas kummas nyt tällä hetkellä. Se oli FLTD Viper tonni OV. Ja tosiaan niin kuin mainitsin, niin tämän kitaran yhteydessä tuli myös toinen kitara. Ja siitä on tullut myös yksi lempparikitaroita koskaan. Aivan järkyttävän komea, varsinkin tällä Les Paul-miehelle aivan unelma. ESP Eclipse 1 CTM Paul Landers. Tämä on vuosimallia 2007, ihan kuten mun BB400 ja V500. Vanhaa hyvää, ei paino mitään. Ja varsinkin tuolla Eclipse 7 oli soittanut jo useamman vuoden siinä vaiheessa. Nyt tää istuu aivan täydellisesti näppeihin. Aivan niinku. Ja tosiaan vanhan liiton toi potikkalejauttikin vielä 4 potikalla, 2 volumea, 2 tone. Tässä oli ihan alkuperäiset 81 ja 60 noin mikit. Mutta tähän vaihoin tallaan sitten itse asiassa 57, jonka sitten minä olen vaihtanut nyt myöskin kromiseen 85. Vähän ihan siis puhtaasti ulkonäkösyistä. Ja mattamusta 22 nauhaa. Tää on nyt DR:n TDT 11-54 kielisetillä. Tää on mulla nyt. Tää on Ds. On Spertzelin virit. Köpen puutelaudat. Tää on aivan tajuton kitara. Aivan. Mä en voi kehua tarpeeksi tätä kitaraa ja miten paljon mä tykkään tästä. Tää on jotain aivan käsittämätöntä tämä kitara. Plus että tää on aivan järkyttävän hyvän näköinen. Mut siis tää on aivan jumalattoman hyvä kitara. Eli ESP Eclipse 1 CTM Paul Landers. Ja tehän tiedätte kuka Paul Landers on. Joo. Sitten tosiaan siinä kun olin joku sen
kuukauden tykittänyt tuolla MMV:llä ja Floikalla. Ja aloin päästä siihen Floikka-gameen niin sanotusti takas mukaan, niin sitten tuli lähdettyä tuon kollektivistin basistin Vesan kanssa musamaailmaan Helsinkiin. Ja oli tarkoitus niin kun hankkia kunnon Floikka-kitara, joku LTD:n tonnisarjalainen. Ja olin yhteydessä musamaailmaan ja siellä itse asiassa tämä kyseinen kitara laitettiin vähän niinku sivuun. Sitten kokeilin paljon muitakin. Kokeilin H3 tonnista, M-tonnista. Kokeilemme sitten ei-floikka-kitaroitakin, Phoenixia. Mut sitten tää oli, mikä vaan yksinkertaisesti tää ihastuin. Tämä on hyvin näyttävä. Tällä hetkellä meikäläisen ainoa punainen kitara. Tämä on Vesp LTD Arrow tonni Candy Apple Red Satin eli Kars. Tämä on nopein kitara ikinä. Siis kaulaliitos tää Access, miten pääset soittamaan, on siis jotain aivan tajutonta. Tää ei paina mitään. Tää runkokin on ohennettu. Tää ei oo tollanen tasapaksu jotikkä niin kuin MMD V500. Tää tasapaino on aivan huippuluokkaa. Ja tässä on tämä ihan aito Flow Rose, missä on osa ruuveista pulteista ihan rosteria. Eli kestää, ei ruostu, ei ainakaan pitäisi. Mikkinä M8185. Olen miettinyt, että vaihtaisin mikkien paikkaa päikseen, mutta tässä kitarassa toi 81, joka muuten on hirveän sirkkeli korvaan. Tässä kitarassa se toimii erinomaisesti. Et vähän niinku tossa Eclipse 7, niin siinäkään mä en oo vaihtanut mikkiä. Siinä on 817 ja 707. Niin se on kans sellainen kitara, mihin se 81 on saanut jäädä tavallaan. Tää on toinen. Tää on sellainen kitara, mikä tekee minun mielestä soittajasta paremman kuin mitä se oikeesti on. Ainakin ite, vaikka suht vähän soitan Floikalla, niin toi oma Floikka-tekniikka kehittyi lyhyessä ajassa, kun tällä kitaralla soitti, niin ihan siis mä en kuvitellutkaan, että pystyisin sellaisia Floikka-temppuja vetämään. Tää on sellainen, tämä kitara tekee soittajastaan paremman kuin mitä hän on minun mielestäni. Aivan tajuttaan hyvä kitara. Tykkään, tää on sissistandardissa mulla. Ja on ollut usein reeneissä mulla mukana. Ei kyllä livenä, koska mä jotenkin livenä ehkä vähän karsastan ton Floikan kanssa soittamista. Just et jos menee kieli poikki tallalle käy jotain, niin se on game over sen kitaran kanssa. Ennen kuin siihen saa uuden kielen. Se on kiva lelu, se on hyvä työkalu. Tykkään muuten leikkiä silloin tällöin. Mut sillä lailla, että ei ton Floikka sillä ihan 100% meikäläisen juttu todellakaan ole. Et ehkä joskus otan tämän livenä mukaan, mutta tää on ihan puhas niinku jammailu ja purkittelukitara. Totta kai reeneissä on ja näin. Mut keikoille en uskalla Floikka-kitaraa viedä, se on joku oma vainoharha. Mut ehkä mä joskus pääsen siitä yli. Ehkä joskus. Koska tää kitara kyllä ansaitsis päästä lavalle. Eli SLTD Arrow. No sitten siinä mentiin, oikeastaan eletään jo viime syksyä vuoden takaista. Oltiin oltu jo kollektivistin kanssa studiossa ja meillä oli toinen Godfallen Vuorenmaa Henri siellä meillä studiossa mukana kuuntelemassa vähän meidän meininkejä, antamassa feedbackia, fiilistelemässä. Niin Henri, kun on pitkän linjan musamaailma ja ESP Guitars Finland artisti, niin kysyin häneltä, että niin, että olisikohan mulla mitään chanssia päästä niin kuin musamaailma ja ESP-artistiksi, kun noita ESP alkoi olemaan ja olin tosiaan näitä muun merkkisiä myynyt jo siinä vaiheessa paljon. Niin ihan sitten puhtaasti Henrin kannustamana otin sit musamaailmaan yhteyttä ja kysyin, että olisiko mitään mahdollista niin ryhtyä yhteistyöhön.
No, vähän päädyttiin sitten tähän, että tämän D:n aloittiin tekemään yhteistyötä. Ja ensimmäinen kitara tämän diilin saatuani. Talon tuli tämä. Steffi, as known as tankki, eli FLTD SCT 607B. Stephen Carpenter, nimikkomalli, baritoni 7. Aivan törkeän upealla tällaisella Green Sparkle-värityksellä. Tää niinkun voidaan tulkita aika härskiksi, mutta mä tykkään tästä. Tykkään todella. Tää on oikein nätti. Joo, tosiaan tää on kyllä on Signature 600-sarja. Tämähän on teknisesti ihan peluksesarja. Ja paino aika kiitettävästi. Tässä on leppäpadi. Fishman Fluence Stephen Carpenter mikit. Ihan volume. Tone volume. Volumesta pystyy sitten ton NS Voicingin muuttamaan. Eli sen äänensävyn, miten näissä vähän niinku passiivi ja aktiivi. Se aktiivi leikkaa todella paljon alapäätä. Soundi on tosi tiukka. Mut sitten jos kun soittaa tässä passiivimoodissa, niin siinä on botnea ja potkii ja kovaa. Tykkään tosi paljon. Toi keskimikki, onhan tässä näissä Stephenin malleissa vähän niinku tää juttu. Stephenillähän on just mikit tällä, että on tallamikki ja sitten keskimikki on niinku kaulamikki. Jossain kuuskielisissä malleissa löytyy se single-kooli vielä tuolta. Moni kaveri, joka on tätä kokeillut, niin eivät ole yhtään tykänneet siitä, että toi keskimikki. Tossa vähän niinku kaulamikki. Ja on vaatinut monella, ainakin mitä olen tuolta Interwebsistä lukenut, niin vaatinut totuttelua. Mut ite on selvinnyt tosi vähällä, koska mun oma käsi on jotenkin menee sillä, että mulla ei osu lektra tohon. Ja 27 tunnan skaala, pikkasen ehkä tuhrimpi kaula, aika samaa kaliberi kuin toi Viper 7. Tää on ollut, mulla on ihan siis yleensä B-droppi A-kitarana. Eli tässä on DR Stringsin 11-54 plus 70. Vähän on järeämpi, vähän josta wireja. Oon joskus soittanut tällä A-standardissakin ja näitä Sanderitolla-pätkiä tehnyt. Tää on ollut paljon kans nähtävillä. Sen jälkeen kun mä tämän sain, niin tällä Tube-kanavalla on tehnyt tällä joksen coverin. Ja nythän tää on melkein jo virallisesti iskelmä duo-kitara. Tämähän oli tuolla viime juhannuspessullakin. Se vedettiin tätä 3. naista. Niin tää oli ihan perusteessa. Tää on nyt meikäläisen niinku se iskelmäkitara tällainen vanhana telemiehenä. Tosiaan mulla on ollut näitä telekastereita ihan oikee Fenderin tele ja sitten kun nyt tuli telejä. Niin tämmönen modernimpi 70 baritonitele, niin tämähän istuu näppe ihan niinku törkeän hyvä kitara. Painaa suht paljon, mutta se soundi on sit kyllä ihan sen mukainen. Tämä on tankki ja jyrä. Ei nätin ulkomuodolle kannata antaa niinku hämätä. On ollut mulla kollektiivisten kanssa lavalla astikin viime keväänä. Just nimenomaan droppi A-kitarana. Sitten samaan syssyyn, kun tuota menin musamaailmasta hakemaan, varasin ensimmäisen LTD 8-kielisen. Ihan vaan siis kokeillakseni, kun mullakin näitä 8-kielisiä on ollut 2 kappaletta aikaisemmin, että vieläks mä pääsisin tähän 8-kieliin mukaan. Että onko se 8-kielinen nyt se oma juttu vai ei. Ja tää on itse asiassa ollut mulla yllättävän kovassa soitossa. Varmaan siksi, että tää nyt on ollut meikäläisen lemppari 8 sitten, mikä mulla niin on ollut. Tää on ihan 200-sarjalainen SPLTD EC256. Ihan siis suht niinkun, siis käytännössä niinkun aloittelijan 8. Mut siis tää on ajanut asiansa erittäin hyvin. Olen soittanut tällä todella paljon. Tää on mulla ihan perus pissi standardissa.
Tää ihan vaan sen takia, että tää on pikkasen lyhyemmällä skaalalla. Ja tässä on 26,5 tuumaa skaalaa, ei 27. Ihan omat LTD-mikit, LTD-virittimet. Tässäkin on mikin puolitus. Ja olen paljon miettinyt, että pitäisiköhän tähän vaihtaa sitten mikkejä, mutta tää on ollut mulla sellainen niin kuin fiilistely ja jammailu kitaran monesti, jos me ollaan just kollektivistin Vesan kanssa menty NS epärytmisoitin osastolla, eli hän basistina ja minä kitarista menty 200 reenaamaan, niin tää on ollut mulla monesti mukana. Ja koska tällä on hiton hauska soittaa. Et 8-kieliseksi todella ohut kaula. Ja ainakin niin kun ite pääsin tähän niin kun heti, ihan totta kai joskus Eclipse, niin pääsin heti, miten pääsin kärryille, olin sinut heti tämän kanssa. Et tosiaan onkin ollut aiemmin Sektorin 8-kielinen, se oli ihan jees kitara, olikaan vähän sama mittainen skaala kuin tässä vähän lyhkäisempi. Se oli vaan vähän tukki se kaula muuten, se oli muuten hirveän iso kitara. Ja sitten oli se Ibanezin RGMS 8 multiskaalinen vähän halvempi. Mut se multiskaala ei ollut yhtään se mun juttu. Mä en vaan päässyt sen kanssa sinuiksi. On ollut mulla kyllä kollektivistin videolla. Urkitinkohan mä sille jonkun kollektivistin sinkukin aikoinaan. Mut se ei vaan niinkun ollut oma juttu. Mutta tää niinkun herätti kyllä toivoa, että ehkä minä sitten jonkun paremman 8-kielisen jossain vaiheessa hankin. Mut toistaiseksi mä olen kollektivistis pärjännyt hyvin baritoniseiskoilla, koska mä en kollektivistis tarvitse tota korkeata eitä ollenkaan. Ja se on tällainen laulajakitaristinkin paljon helpompi nyt olla siellä lavalla. Jotenkin se 7-kielinen on mulle ihan sama kuin 6-kielinen. Mä oon niin paljon soittanut 7-kielisellä. 8-kielinen vaatii vähän sitten jo enemmän niin kuin keskittymistä. Ehkä joskus, mutta tää on niin kuin hoitanut virkansa todella hyvin. Todella hyvin. Lämmin suositus, jos haluaa niin kuin halvalla saada hyvän 8-kielisen, niin oma vahva suositus on kyllä tälle. Tää on hintasekseen aivan loistava kitara. Aivan loistava. Eli LTD EC 258. Sitten tosiaan, kuten aiemmin mainittiin, mulla on vain yksi basso käytössä tällä hetkellä. Olen Ibanezin bassot myynyt eteenpäin, Tokain bassonkin. Niin sitten ihan musamaailmasta lasin tällaisen LTD F4E. 4-kielinen ihan, vaikka olen vuosia soittanut 5-kielisellä, sitten oli se Tokain Presari 4-kielinen. Mutta tämä ihan sen takia, koska tässä on 35 tuuman skaala. Vähän on budjettibasso, mutta ajaa asiansa todella hyvin. Törkeä hyvä soundi. Aivan siis mä pystyn tällä tekemään käytännössä kaikki bassohommat mitä mun tarvii. Lähtökohtaisesti tää on säädetty B-hen. Mutta aina sitten muutellut virettä tilanteen mukaan. Tällä pystyy soittamaan ihan helposti tississä. Tää kuulostaa vielä tiukalta ja hyvältä. Sitten varsinkin kun olen teenistä asti ollut todella tykästynyt tähän F-malliin, mutta ei vaan sit ikinä ollut F niinku tullut hankittua, edes niinku kitaraa. Mutta tää on, ja varsinkin tämä, että on puun sävyinen vielä, tämmönen naturaali, niin tää miellyttää. Vähän tämmönen klassisempi, vaikka body onkin vähän tämmönen raffindi. Erinomainen työkalu. Kuten totesin, kaikki muut bassot saa lähteä. Mä pystyn tekemään kaikki tarvittavat tähän. Eli LTD F4D. Sitten tässä vaiheessa alkoi tulla näitä black metalleja enemmän. Yksi lempparityökalu, lyhytskaalasempi. Meikäläisen ensimmäinen LTD EX. LTD EX Black Metal. Hyvin tämmönen simppeli, yksi volume. Alkuperäisen MK81 vaihoin MK85 kroniseen. Hyvin, Black Metal-sarjalainen layoutti, hyvin yksinkertainen matta musta, luminleit, lukkovirittimet, käännetty lapa. Kevyt kuin mikä. Erittäin miellyttävä soittaa, todella nopea. Tää on ollut mulla ihan
Droppi C:ssä. Ja oon joskus pitänyt sississäkin tätä. Ja tää on ihan 11-54 kielillä tällä hetkellä. Vähän tämmönen ohkaisempi. Ihan tää on oikeastaan melkein voisin sanoa, että tää on mulla vähän niinku tilukitarana, vaikka ei tässä oo kaulamikkiä. Hyvin metalli, hyvin punk. Todella hyvä kitara. Hyvin perinteinen EF-sovellus. Mahonki, rungot, kaikki hyvin tällainen. Siis tämä on työkalu. Oikein loistava sellainen. Oikein loistava. Sitten pari kitaraa olisi vielä. Ton jälkeen tuli sitten myöskin black metal-sarjalainen. Ja tää on mulla myöskin koulussa yksi pääkitara, koska tää on soundiltaan ja laadullisilta ominaisuuksiltaan aika ylivertainen, vaikkakin tää on LTD. Eli ESP LTD M7 HT Bariton Black Metal. Speksiltään hyvin samanlainen ton Viper 7 Baritonin kanssa, eli on Seymour Duncanin Black Winteria, mutta tässä on Hipsotin talla, 27 tuuman skaala, luminleit, lukkopirit. Tässä on mikin puolitus, Viperissa ei. Ja vaikka sanoin aikaisemmin, että en ole tällainen superstratomies oikein, mutta tää on aivan loistava kitara. Ja näissä M-sarjalaisissa, kun pikkasen litteämpi toi kaula, CS2 todella nopea soittaa. Et teknisiltä ominaisuuksiltaan ihan pitäisin E2-sarjan tasoisena. Tää on aivan järkyttävän hyvä kitara. Ja onpa täällä mun kanavalla itse asiassa vähän niin kuin vertailukin tästä ja sitten on Viper 7 kanssa. Niin tääkin, no leppäpadi totta kai tuo vähän sitä omaa tiettyä sävyeroaan. Mut tässä toi Black Winter mikki elää jotenkin ihan eri tavalla kuin tossa Viperissa. Tässä se jyrää läpi, se murskaa. Et se vaan lyö läpi, se leikkaa sieltä siis. Tää on niin kuin kollektiivistinkin kaltaisen modernin metallin aivan täydellinen kitara. Silloin kun tämän sain, niin käytännössä meillä oli pari päivää sen jälkeen keikka. Mä otin tän suoraan lavalle. Tää on mulla PC Standardissa. Vähän järeemmällä setupilla. Tää on myös 13 settinä. Tää 13 setti. Mutta tässä on paksuin 80, koska mä joskus tykkään jamaa tällä Droppi E:ssä. Joo. Sitten olisi pari kitaraa vielä. Ja tosiaan kitara, niin kuin sanoin, mistä on tullut mun lemppari Puuskelinen kautta aikain. Ja sitten oli mun niin yksi unelma kitaroista. Ja kun mä tämän sain, niin voi hyvä luoja, mä olin onnellinen. ESP E2 Viper Bariton. Ihan japanilainen E2. Hyvin samantuntunen kuin toi LTD VB400, mutta ei sinne päinkään. Tää on valovuoden verran parempi. Ohuempi kaula. Kaulaliitos on jotain käsittämätöntä. Volumetone. Tässä oli M81 ja 60 mikit, mutta sit vaihoin tähän itse asiassa tällaisen Black Chrome 57 jossain vaiheessa. Mutta sitten vaihoin niin kuin ihan tän Chromisen 57 ja 66. Mutta se 66 mikki alkoi jotenkin pätkimään, se ei oikein mennyt toimia kunnolla ja halusin vähän sellaista niin kuin vanhan koulun menoa takaisin tähän soundiin, niin laitoin alkuperäisen 60 tuohon. Ja annoin tuon Chromisen 57 olla. Tässä on nyt vähän sit samaa luukkia kuin noissa mun muissa baritoneissa. Tää on ollut mulla niin kuin yleensä, no nyt on Droppi B:ssä. Oon pitänyt paljon sissistä tätä. Oon soittanut myös kollektiivisesti reeneistä tätä. Ja tää oli mulla itse asiassa Late Night Harvestersin viimeisemmällä keikalla pääkitarana. Kun soitettiin tuolla Ukrainan tukikeikalla Tirrassa, Lahdessa. Kaulasta huolimatta todella helppo soittaa sooloja ja kaikki, ei niinku, jopa meikäläisen pätkäsormilla. Kevyt kitara, järkyttävän miellyttävä, kotohin lukkovirittimet. Tässä mulla on
12 setti ja 5-8, mikä siinä paksuun on. Se on korvattu 70. Mä tykkään siitä, että se paksuun kieli on sahauksia vastaavien takia, sen pitää olla hyvin niinku kireä. Ja totta kai paksumpi kieli se potkii. Niin tämä on aivan... Tästä ei kitara voi niinku mennä näin täydellisemmäksi. Aivan mahtava. Sitten kokoelman tuoreen kitara. Itse asiassa justiinsa kun kävin paljon puhutut Kononykhenit ja Gibson SG ja Tokain viemässä 2 kitaraan, niin vaihossa tuli sitten kappas kummaa Eclipse. Ja tää on ensimmäinen kitara, missä mulla on tää Evertunet alla. Ja tämäkin on ollut keikalla jo mukana. Viime Kollektivistin keikalla Torvessa oli. Eli tää on FLTD EC 1007 Evertune. Lyhyemmän skaalalla 25,5 tuumaa. Painaa jonkin verran enemmän kuin toi E2 Eclipse 7. Tuntuma on hyvin sama. Tässä on ehkä pikkasen jotenkin tuntuu slimmimmältä toi kaula. Edellinen omistaja on vaihtanut tähän mikit. Tässä on Seymour Duncanin senttiet, Pegasus mikit, samat mitkä mulla on tuossa liilassa Viperissa. Tää on aivan pirun hyvä kitara. Tää oli mulla silloin keikalla Droppi A:ssa. Tää perinteinen 11-54 ja sitten Irto 75 tuolla päällä. Olin Droppi A:ssa vähän ehkä turhan tiukka. Soittotuntumahan oli niinku just mun näpeille hyvä. Mutta tää Evertune alkoi tulla vastaan. Et siitä alkoi loppuun niinku säätövarat meni hirveän kireälle kaikki. Mutta sitten kun mä säädin tän, tää on mulla nyt GIS-standardissa. Eli 1,5 elätäiskäyt tiputettuna. Tää on niinku Late Night Harvestersin 7-kielisen säädös tällä hetkellä. Niin tästä tuli niinku välittömästi Tilu 7. Tää on plus, että kun se pitää vireen. Näin kun käsitän minkä takia mä en oo aikaisemmin lähtenyt tähän Evertune-gameen mukaan. Ehkä siksi, että ensimmäiset kokemukset Evertunesta oli vähän mitä oli. Oli säädetty sillä, että ei pystynyt pendaamaan tai mitään, se ei muuttanut sitä säveltä. Mut sitten kun tuli korjaavia kokemuksia, tai nyt kun vihdoin sai oman Evertune-kitaran, minkä sai säädettyä just niin kuin lystäs, niin tää on paras tällä ikinä. Ehdottomasti paras. Yksi parhaimpia kitarainnovaatioita niin kuin varmaan moneen vuosikymmeneen. Sen niin kuin lavallakin tulee sellainen tietynlainen turvallisuus, kun sun ei tarvitse pelätä, että lähteekö se kitara vireestä. Et mäkin totta kai vainoharrasena vireen tarkistajana ennen keikkaa soundcheckissa katoin, että onks tää vireessä. Ei ollut mennyt miksikään. Eli käytännössä, jos sulla vaan on säädöt kunnossa, niin tän pystyy ottaa suoraan laukusta lavalle ja that's it. Niin kun näitä legendoja on, niin mä en yhtään ihmettele, ne on ihan tosi homma. Joo, vähän smoothimpi toi kaulaliitos tossa Eclipse 7. Erinomainen työkalu. Et kattoo nostaako virettä A-standardiin vai annanko olla tossa oikein mörössä, tää tuntuu vaan niin. Yleensä meikäläinenkin, joka tykkäs käytännössä niin soittaa sillä baritoniskaalalla enemmän, niin toi Evertune sallii sen, että sä pystyt lyhyemmällä skaalalla soittaa, se pysyy vireessä. Se vähän paksummat kielet, lyhyempi skaala tuo semmosen tietyn mureuden sinne. Niin, no, vaikka niin kun tästäkin on tämä demo täällä mun kanavalla, niin siinäkin taakassa Late Night Harvestersin biisi matalin sointu on toi A. Niin, kyllä se vaan potkii sieltä. Se on murea. Oikein kunnon murekesoundi. Mutta on tosiaan vaati vähän, että oppi ton Evertunen. Mutta sit kun siihen pääsi sisälle, niin tämä paketti on oikein. Mutta siinä oli meikäläisen kitarakokoelma. Tosiaan pari tekelettä on siellä bändikämpillä, se yksi Latecasteri ja sitten se mun ensimmäisten 2 kitaran hybridi.
Mut sellainen, tosiaan artisti kun olen, niin SP:hän minun aivan suurin osa on 3 ainoastaan muun merkkistä ihan vain sentimentaalisista syistä, mitkä ei lähde ikinä. Just varsinkin kun yksi on niitä ensimmäisiä kunnon kitaroita, mitä on aikoinaan hankkinut, ja 2 on customeita. Mut ESP on meikäläisen merkki, siitä ei pääse mihinkään. Olen tosiaan siinä aikana, mitä olen kitaraa soittanut sen 17 vuotta kohta. Kaikenlaisia merkkejä on kokeillut. Ihan vaan, että mikä se oma juttu on. Ja kyllä se aina olen palannut ESP. Se on tällä kitaralla ollut niin järkyttävän iso vaikutus. Samaten sitten tuon kitaran jälkeen, kun tuli tämä. Niin. Olen jättänyt niin syvän jäljen meikäläisen, että kyllä se ESP on se oma merkki. Kyllä. Se oli sellainen megavideo 666 tilaajan spesiaali. Eli kiitos teille kaikille, vaikka siis teiltähän on nyt 675 kappaletta tällä hetkellä. Suuri kiitos teille kaikille. Näitä videoita on hauska tehdä. Ja näitä tehdään jatkossakin ehdottomasti. Ja jos teillä tulee jotain hyviä videoideoita, mitä te haluatte, että minä toteutan, niin pistäkää ihmeessä toivetta, että niin tästäkin tuli kitaraesittelystä niin tavallaan niin toive, niin mä voin tehdä näitä tällainen spesiaalivideona esimerkiksi. Mutta kiitos, tsekkasit videon ja seuraa tätä meikäläisen sähellystä ennen kaikkea. Me nähdään tulevaisuudessa tulevilla videoilla. Se on